No niin, tervehys. Tällä videolla haluan havainnollistaa lyhyesti NS-satelliittilautasantennit, mitä talojen katoilla tai seinillä on. Että väitetään, että satelliitit välittää sitten näitä TV-yhteyksiä. Ensinnäkin kuvataan tästä tämä puu, jos tuosta näkyy vähän heikosti, mutta siinä tämä puun vasemmalla puolella näkyy masto, jossa on myös tämmöistä lautastyyppistä antennia. Ja Ja se on tuolla alempana, tämä on ylämäen nyppylän päällä. Ja katsotaanpa tänne, käännetäänpä 180 astetta. Tässä on tämmöinen talo. Tuolla näkyy tämä lautasantenni, joka on alaspäin suunnattuna hoksu, vaikka pitäisi olla taivasta kohti, jos kerran satelliitin kautta otetaan yhteyttä. Ei, se on tuonne alaspäin suunnattuna ja se on tässä mäen päällä. Noin. Ja aika lailla se on suorassa linjassa tuon maston kanssa, joka on tuon puun takaan. Elikkä tämäkin on yksi havainto. Nämä lautasantennit tosiaan, ne on mastojen kautta ne yhteydet, eikä mistään satelliittien kautta. Näin.